Oskar Osala katseli joukkueensa alkulämmittelyä ennen Kalpa-ottelua siviilit päällä ja käsi paketissa. Loistavaa tulokaskautta pelaavan 20-vuotiaan hyökkäjän runkosarja päättyi jo eilisen Jokerit-ottelun loppusekunneilla. Kim Hirsovits löi Osalaa mailalla sillä seurauksella, että vasemman käden pikkusormi murtui. Kurinpitopäällikkö käsittelee Hirsovitsin tapauksen alkuviikolla. Mitä mieltä olet tuosta Hirsovitsin teosta? No en tiedä, se oli. Kaikki päätäkö itse, että en mä osaa. Kyllä mä näin sen videolta, mutta mä en oikein osaa sanoa, mikä se idea siinä oli, mutta vaikea sanoa. Mikä on ennuste? Pystytkö pelaamaan vielä tällä kaudella? Kyllä mä uskon, että playoffit on kauden hienointa aikaa, niin ei niitä yhden sormen takia jättää väliin. Kova kannustuskaan ei auttanut tänään Kalpaa. Eilen runkosarjan kakkospaikan voitolla Jokereista varmistanut Blues otti peruspelillä helpon voiton kuopiolaisista. Avausmaalin ohjasi Toni Kähkönen avauserän lopulla ylivoimalla ja Bluesin 4-1 voittonumerot viimeisteli nilkkavammastaan pelikuntoon toipunut Ville Viitaluoma. Muutenkin Bluesin sairastupa on vihdoin tyhjenemässä. Lähes koko kauden sivussa ollut Ben Eaves palasi tänään pelaavaan kokoonpanoon. Varamiehisenäkin vakuuttavaa jälkeä tehnyt Blues on pelannut seurahistoriansa parhaan runkosarjan ja noussut otteillaan jopa mestariehdokkaaksi. No kun ei me olla mitään mestarisuosikkeja, me ei olla koskaan Espoossa voitettu mitään, ei mitallia ja siinä mielessä meidän on helppo lähteä pelaamaan pudotuspelejä. Me ei tarvii muuta kuin tyhjentää takki joka ilta ja katsoa, että mihin se riittää. Jos me oikeasti se tyhjennetään joka ilta, niin se riittää pitkälle, mutta se on sitten sen ajan murhe, mutta ei meillä, mä en ainakaan koe minkälaisia paineita, eikä tiedä, että ne ei noi pojatkaan koe sitä.